tähän mennessä. Vähän ton näköinen tyyppi. Nyt mennään peliin sitten. Joo. Ja katsoo kuinka lyhyen tää itseasiassa... Kuinka lyhyen tää päättymä, en itseasiassa tiedä, että kuinka on tätä. Kestää. Käykö huono säkä vai onko se sillä, että niin päästään tosiaan niin kuin kovinkin pitkälle tässä. Mun on itseasiassa tässä näin koneella, niin... Tässä ei ole, tää on muun muassa niin nihkeä peli, että sä et itse asiassa tiedä paljon sulla on luoteaseissa, mutta täytyy niinku ottaa se kattoo sillä lailla. Jaha, ei tää ollutkaan mitään. Mut mulla on tossa koneella kartta niin vähän niinku huijata. Täytyy huijata, että pääsee pois siellä. Hakee. Eli tää on se tarina, kun lyödään päätä Karjalan mäntyyn. Mä pääsen sitten sulta kysymään, että kun tällainen kerätään esineitä, niin pitää tehdä valintaa sen välillä, että onko niin kuin nötköttipurkki vai saippua, niin kumpi on niin kuin, olisi niin kuin tärkeämpi. Paljon niistä saisi enemmän rahaa. Mulla ei hirveästi hajua tästä näin niin kuin, hinnastosta, mitä pelin kaupassa on. Että sen mistään näin. No niin. Ja siellä on yö. Mikä on tämmöinen äärimmäisen ikävää, jos vähän mä onneksi pistin ton kiinni, mut kun ei mitään yönäkölaitteita minulla, niin tää niin kuin joo. Emme näe yhtään mitään. Ja on tietysti niinku... Tää saattaa muuten olla jonkinlainen ongelma tässä. Mulla on... haulikko, johon on 15 panosta. Ja mulla on... yksi ensiside. Tässä näin. Ja sitten pääkallomaski, koska niinku kaikki on venäjäksi tässä. Miten sä tiedän, missä mä oon? Mulla on tuolla oikeassa salavaarassa. Mutta. Sä et taida nähdä yhtään mitään tästä. Joo, ei taida onnistua. Tässä saattaa päättyä mutta hyvin lyhyen tää mun peli, kun mä en hirveesti näy mitään. Tässähän vois ostaa niinku kaikki hienot yönäkökiikarit sun muut. Mutta. Ei oo varaa. Tässä oli samanin kätkö. Kaikki liikkeet kuuluu, kun lehdet kahisee ja näin edespäin. Ja sen mukaan, mitä kävelee päällä, niin kans.
taskulampussahan olisi se ongelma, että se on vähän niin kuin, että täällä minä olen. Että niin kuin, jos silleen niin kuin, mutta katsotaan, niin yksi peli kestää 35 minuuttia, tai, siis, tai sitten niin, kuin, niin kauan, että pääsee tota noin niin kuin exitille, ja exitit on niin kuin toisessa päässä niin kuin tätä pelikenttää. Jos mä pääsin sinne alussa, niin mä menetän kaikki mun tavarat. Eli tässä on niin kuin, sun on tietty määrä rahaa, ja sitten niin kuin hirveän suuri mahdollisuus, että sä vaan menetät sen. Tai sitten jos joku täällä ammuttaa, niin mä voin ottaa sen kamat käyttöön sitten. Olin ajatellut, että mä vähän niin kuin tyykkäsin tässä noita kätköjä, mitä löytyy, mutta niin mä tiedän, että tässä on kätkö, mutta niin mä en niin kuin yksinkertaisesti vaan näe tuon kivijalka. Tietysti me voidaan tehdä tämmönen epäurheilijamainen juttu, koska niinku onneksi näitä voi nykyään niinku säätää. No taisikin olla aika kirkkaa. No toi ei ole. No mulla ei näköjään tää kirkkaa, mulla tää näyttää. Kirkkaus on melkein tapissa. Laitetaan hirveästi kyllä. Tää hirveästi auttanut vähän. Näen jotain edessäni. On lyhtypylväs, siihen ei kannata varmaan mennä. Okei. No. Sitten me ollaan kiivitään yöllä ja tehdään ikäviä juttuja muille. Vai? Onko sulla taktiikkavinkkiä? Ei oo tää. Kaunis maailma. Näen pimeyttä ja tota metallitonkki. Tai mitä nää? Vesitorni. Heti epäilyttämään, kun tässä oli niin kuin ovi auki, että onko täällä joku toinen pelaaja käynyt. Hyvin mahdollista. Tuohon jos menee niin kuin oven eteen, niin sut näkyy niin kuin siluettina ja se on hirveän ikävä, kun se on vähän sama juttu, kun maalaisit niin kuin maalitaulu. Jos silleen niin kuin hirveen hyviä vaihtoehtoja. Mä ajattelin Tsernobyl-estetiikkaa näyttää sulle, mutta se on nyt vähän vaikeeta tällä hetkellä. Kas huomasin, että tuosta ikkunasta niin kuin paistaa tähän iltapäivällä niin kuin mukavasti niin mua tähän oikeaan silmään, niin toinen toi valo, niin ei oikein. Täytyy varmaan jotain tota noin, niin kuin tehdä sinne. Tai keksiä jotain muuta tekemistä niin kuin iltapäiväksi.
sinne lukitun oven. Mä haluaisin pois tästä niin kuin kadulta, koska siis kuu on liian kirkas. Joku näkee mut niin kuin näkee kohtuullisen kaukaa vaikka niin kuin yökiikarilla. Mä nyt välillä voi pysähtyä kuuntelemaan kanssa, että mitä siellä niin kuin tapahtuuko täällä jotain? Ensimmäinen vihollinen havaittu. Ai. Ja sitten ollaan ihan hajalla. Eli tässä on semmoinen pikkuinen juttu, että muammuttiin käsi ja nyt tuli verenvuoto, mikä on yleensä silleen niinku huono juttu. Ja tässä nyt joutuu niinku aha. No ei ainakaan parane itsekseen. Niin tossa oli nyt yksi tyyppi ja siltä löytyy. Ja tietenkään ole ensiapuvälineitä. Tää on oikein hieno juttu. Jee, siellä homma. Olemme niin sanotusti lirissä. Niin sanotusti ei ole lirissä, koska niin. Eli. Eikö siis mulla ole ihan tähtäin siinä kohdalla, mutta kun tää on haulikko, niin eihän ne niinku siis lennä hirveän pitkälle. Että sitten sillä oli, ei sillä kyllä luotiliivejä ollut, mun mielestä. Ei sillä luotiliivejä ollut. Niin, tosiaan niin kun, ei se pysähtynyt. Mä ammuin niin kun, 4 laukasta ja se oli, sit se ampui takaisin. Sitten mä juuri lataamaan ja sitten viimein pysähty. Eli niin kun, nyt ei mene hyvin. Eli tässä on nestehukkaa ja sitten niin kuin väsymystä. Eli tässä on muun muassa semmoinen juttu, että niin kuin sua ammutaan vatsaan, niin sulle tulee nestehukkaa. Tämmöistä yksinkertaista terveyssimulaatiota kuitenkin, että niin kuin käsiin se nyt osuu. Että niin kuin nyt kaduttaa, että tuli ruvettua räiskimään, koska niin kuin tästä ei välttämättä sen takia selvitä. Tyyliin, että miksi et vaan jättänyt sitä rauhaa? Tätä mä ajattelin miettiä, että siis, eikö tämä ole hyvä sotapeli, jos se saa katumaan sitä sotimista? Et, niin kuin, suurin osa vaan niin kuin tästä näin niin kuin on. Siis kaveri Kärppä niin se mainosti tätä näin sillä, että tämä on pelkkää kurjuutta. Että tässä vaan tulee paha mieli jatkuvasti, kun sä niin kuin 10 kertaa joudut kokeilemaan ja sitten sä ehkä pääset tätä alueelta ulos. Ankara meininki.
Toki silläkin oli haulikko. Mut se on tota eri kokoinen. Eli mulla on nyt kaksi asetta kannossa. Ensimmäisessä on 5 patruunaa, toisessa on 1 patruuna. Eli niin kun... mulla on tää niin kuin veitsikin kyllä, mutta mä en ihan usko, että tällä nyt mitään ihmeitä tulee tapahtumaan. Jolla me pääsemme noin 200 metriä eteenpäin. Jonka jälkeen niin kuin ehkä... Auto. Sitten vaan etsitään. Autoista voi muun muassa löytyä autojen ensiapupakkaus. Mikä on ihan tässä kohtaa olisi ihan kiva. Luultavasti. Neste hukkaa on, mutta ne ei ole nyt lähtenyt pahenemaan nämä haavat, että toistaiseksi ainakaan. Että niin. Yritän selvitä kunnialla tästä. Tämmöisiä juttuja se tekee, niin kuin sä sanoit sulle kaverille, mitä ukko hiipii pimeessä. Alamme havaita jonkinlaisia värejä jopa. Aamu on tulossa. Tuo suunnassa itse asiassa. Punertaa jo, että aikaa päästä noutopisteelle 21 minuuttia. Siinä, tässä on pieni porkkana, jos mä pääsen sinne, niin mä saan pitää nämä kaikki mun kamat. Ja tää oli niinku siis sattumanvarainen tyyppi, mikä oli vaan otettu. Sattumanvarainen niinku skavengaaja, joka oli vaan otettu tosta noin niinku paketista, niin nämä on niinku kaikki kotiin päin niin sanotusti. Kaveritten kanssa tätä voi pelata niin kuin kanssa joukkueessa, milloin olisi sitten niin kuin yhteys, mikä on sellainen ihan niin kuin motivoiva porukalla mennä, mutta siinäkin voi tulla herkästi takkiin. Niin, eli jos mulle tulee pelaajia vastaan, niin saattaa olla joku 3 tiimiä esimerkiksi, mikä on tosi, tosi hauskaa.
Tosin tässä on ehkä nyt se hyvä puoli, että muut pelaajat on, saattaa olla onnolla hyvällä säkällä niin kuin yhtä sokeita kuin minä. Eli niin kuin, jos nyt katsoo, niin ei välttämättä havaitse. Mä teen tälleen. Ja opetettu, että pysytään varjossa. Sitten olemme umpikujassa, ilmeisesti. Ei se välttämättä ole umpikujassa, vaan muuten vaan umpeen, kun se on. Täytyisi päästä jotenkin vaan pihalle, että... Ah, nyt on jotain kivaa. Joka oli tyhjä täynnä. Miksikäs muuten? Mä saattanut joku muu käydä. Jätteissä voidaan mistä tahansa. Olen enimmäkseen hukassa. Aha. Nyt mä tiedän, missä mä oon. Huonona uutisena tässä on se, että aika pitkä matka edelleen ja muuta synkkää kulmaa niin kuin tuonne noutopaikalle. Pimeitä ja kaikkea. Semmoisen jännän huomion mä oon tehnyt, että ruotsalaiset on hyviä tekemään kauhupelejä ja venäläisten ja itä-eurooppalaisten pelit on... No, ne on aika venäläisiä. Vähän kylmää kyytiä. Rappioestetiikka on etenkin niinku aika voimakas.
Jättelen tätä ensaa samaa tässä. Jotain kivaa. Siinä on miesten vessa. Se olisi kyllä aivan liian hyvä löyty, että täältä olisi löytynyt jotain kivaa. Juu, ei. Yksi mielenkiintoisimmista niin kuin arvostetuimmista löydöistä, mitä täältä löytyy, on vessapaperi. Joo. Jos pari palaa saippua ja pari palaa vessapaperia, niin yksi kauppias vaihtoi sulle luotiliivit. Koska vitsi ei. Periaatteessa on huolissani siitä, että ei ole pelaajia törmätty. Tai havaittu niiden jälkiä. Että niin kuin täällä muuta pelaajia on, niin missä ne on ja mitä ne on tekemässä. Koska tällä hetkellä mä yritän vaan yksinkertaisesti niin kuin paeta täältä. Vähän aikaisemmin tuohon niin kuin koronapandemian aikaan oli netissä semmoisia meemejä, että joku oli ottanut niin kuin Tarkovin tämän pelin niin kuin kansikuva ja muuttanut sen pako Uudeltamaalta. Escape from Uusimaa. Koska miksi ei, tämähän on kohtuullisen tarkka simulaatio siitä. Tuolla on kaveri katolla. Siluetti. Tarkkaampuja. Näin me tarkkaampuja päätimme, että emme mene tuohon suuntaan. Nyt ottaa etäisyyttä ja kiertää se. 11 miin saa jäljellä. Ja valitettavasti nyt tulee, että mulla on semmoinen tunne, että mä ehkä voisin jopa selvitä tästä näin. Mutta kun pelaajat on ollut hiljaa, niin jos se niinku yksi pelaaja on kyttämässä siellä niinku uloskäynnit luon. Joo, ei siis tää pimeys onneksi haittaa tuota tarkkaampujaakin. Et tässä pelissä, jos sulla on yönäkylasit, niin se on semmoista tyyliä, niin kuin sä näet siellä 30 metrin päähän, se on hirveen rakeista vihreätä puuroa, että niin kuin oikeastikin ne ei ole mitään tieteisvehkeä kuitenkaan. Niillä, jotka striimaa tätä peliä, on semmoinen pieni epäreilu etu, että niillä on niin kuin useampi silmäpari siellä olemassa tätä striimiä ja sanomassa, jos sä missaat jotain. 10 missaat. Kymmenen missaa jäljellä, mutta me ollaan niin kuin aika lähellä. Tultu niin kuin 4/5 matkasta. Ja
ensimmäinen kohtaaminen tuli tosiaan niin kuin mitä kahden kolme ensimmäisen minuutin aikana. Mä itse asiassa kokeilin tätä kenttää ilman vihollisia, niin sen takia mä tiedän mihin pitää mennä. Muuten tää menisi niinku tyyliin sokkona haparoinniksi. Siinä on checkpoint. Aidassa on reikiä, mutta peli ei päästä suonosta reijistä läpi, mutta sitä voi katsoa. Katsoa tietysti ampuakin. Vähän hassua, kun meillä kuuluu niin laukauksia. Täällä on tietokoneen vastustajan tässä kävejä ja pelaajat yleensä niin tappelee niiden kanssa. Niin. Onko oikeasti niin hyvä säkä käynyt, että ne on menossa niin kuin toisella uloskäynnillä. En tiedä. Mä pyysin sut vaan katselemaan tässä näkymä hermoinen, mikä on niin kuin onnistunut täydellisesti. Koska tällaisia tilanteita ei vaan voi käsikirjoittaa. Vaan täytyy niin kuin tuolla näkyy tuo valo kaukana, niin se on itse asiassa checkpointti, mihin me ollaan menossa. Tai sitten kaikki pelaajat on lähtenyt pois. Siinä oli yksi herrasmies. Tuossa puskan takana. Toinen. Ja tuolla pyörii taskulampu. No, nämä on näitä tilanteita, että uskot pääseväsi, mutta mä epäilen, että se minkä mä ammuin oli tietokoneen vastustaja, jonka takia ne ei nyt, mä olin periaatteessa alussa niiden puolella, nyt ne ei tykkää musta. Ja 6 minuutin aikaa. Justi voisi vaan ottaa ritoa. Mä en osaa venäjää. Tää on luultavasti niitä pelejä, missä kannattaisi osata. Yksi on lähtee vaan juokseen ja toivoo, että ei osu. Juoksee vähän mutkitella. Kun se on nimenomaan toi lyhty tuolla nyt, minne pitäisi päästä sen alle. Ja sitten pitäisi olla vielä hengissä siinä jonkin hetki siis sillä lailla, niin muutamia sekuntia. Pistin tuon hiipimismoodin päälle. Okei, toi luultavasti näki mennä. Eli ei ole vihamielinen. Nyt ei enää voi olla kyse siitä, että noi ei olisi nähnyt vaan. No niin. Ei ne ollut vihamielisiä. Koska muuten tää olisi, ei olisi vaan päästy läpi. Tää olisi ollut silleen niin kuin, että mutta toi olisi ollut semmoinen viimeinen niinku peliltä niinku keskisormen osoitus, että ne on tosiaan niinku run through. Run through, okei. Okay.
se oli pelaaja.